tervetuloa uuden videon pariin. Mä ostin uuden tietokoneen. Tää on ihan sika hyvä. Pystyy editoimaan ja pelaamaan ja kaikkea. Ja nyt rupee olemaan aika hyvin nää YouTube-setit kasassa. Vielä tarvii mikin. Ja tuon joku kuvausvalo, mun tommonen pöytälamppu tos nyt. Mut ei se mitään. Näillä pärjää nyt tähän asti. Ja hyvin on pärjännyt kuitenkin. Joo, ja OSV sponssasi tän paidan. Kiitos siitä. Ihan hienoja paitoja lähetti mulle ja tarroja ja kaikkea. Tosiaan, niin mä voisin kertoa vähän, että miten mä pääsin huumeista irti. Että mähän silloin kun mä aloitin käyttää niinku enemmän, niin en mä silloin, siis kyllä mä oon aina ajatellut, että mä niinku en käyttäisi loppuelämää huumeita. Mä tekisin jotain muuta, niinku eläisin tavallista elämää ja tollaista. Mut sit siinä kohtaa, kun mä niinku oli tosi aktiivista käyttöä, niin en mä osannut silleen, en mä silloin nähnyt, että mä tulisin sitä, tai milloin mä tulisin sen lopettaa. Oikeastaan niinku, enkä mä pystynyt myöntämään itselleni, että mä oon addikti mitenkään. Oikeastaan niinku, tai niin mä kävin, niinku käytin tosi paljon ja sit siinä tuli kuvioihin niinku suonen sisäinen käyttö ja kaikkea. Ja mä käytin tosi paljon, mutta sit mä ajattelin kuitenkin aina, että ei mulla ole mitään ongelmaa, että kyllä mä pystyn lopettamaan silloin, kun mä itse haluan. Mutta ei se niinku oikeasti silleen mennyt ikinä, että kyllähän mä oon käynyt katkoilla niinku, ehkä mitä mä laskeskelin, ehkä 6 kertaa tai jotain, mutta ei se niinku ikinä. Sit mähän menin aina siihen katkollekin silleen, että mä niinku menin, että mä niinku koittaisin lopettaa jonkun muun takia, niin kuin mun perheen takia, tyttöystävän takia tai jonkun muun takia. Mä en ikinä ajatellut, että mä tekisin sitä itteni takia. Eikä se sitten ikinä kantanutkaan mitenkään pitkälle, että jotenkin sit pystyi olla ehkä viikon selvinpäin sen jälkeen, kun oli käynyt katkolle ja sitten taas jatko. Mut kun ei ollut niinku oikeassakaan niinku oikeasti lopettaa, eikä ollut oikeasti sitä halua lopettaa, niin eihän sit niinku tullutkaan mitään. Mä olin aina vetänyt itteni niin kuin tosi huonoon kuntoon, niin tosi laihaksi ja tolleen. Ja sitten menin sinne katkolle aina vaan syömään ja saamaan niin kuin rauhoittavia siellä ja rentoutua ja niin kuin rauhoittua vähäksi aikaa. Ja kyllähän se piti mua hengissä se, että mä kävin katkolla. En mä varmaan olisi hengissä enää, jos mä en olisi ikinä mennyt katkolle. Et sen verran niin kuin huonossa kunnossa on kuitenkin tullut oltua. Mä muistan, kun mä olin joskus ekaa kertaa, mä olin tuolla Helsingissä Töölön katkolla. Mä olin vetänyt niinku, mä olin MTPV:t käyttänyt sitä ennen monta päivää ja sit mä olin ihan psykoosissa ja menin sinne katkolle ja kuitenkin se niinku, se tuntui se aika siellä niinku, se tuntui tosi pitkältä siellä katkolla. Ei niinku osannut yhtään ajatella sitä loppuelämän kannalta niinku, se tuntui tosi pitkältä. Mä en jaksanut olla siellä ja sitten, kun oliks mä 5 päivää siellä ja lähdin menee. Ja jollain tekosyllä niinku lähdin menee sieltä, että silleen, että kyllä mä nyt, kyllä tää riittää mulle tai jotain. Ja ne oli niinku mun mielessä rakentuneet tekosyitä silleen, että mä olin oikeesti niinku kusattanut itteekin jotenkin niin paljon, että mä oikeesti uskoin siihen, että mä pystyisin niinku lopettaa jollain 5 päivän katkolla. Mutta eihän se niinku menni. Mutta aina kun tarpeeksi on itteensä kusettanut, niin se rupeaa itsekin uskoa niihin juttuihin. Nyt jos vaikka kertoo jotain tarinaa, on huijannut sitä jotenkin, niin sit on niinku itsekin ruvennut uskoa niihin valheisiin oikeesti. Mut niin, kuitenkin, sit mä oon käynyt monta kertaa sen jälkeen katkolla. Ja tää ei ole niin käsikirjoitettu video, tai ne on vaan tämmöstä juttelua höpinää, mutta toivottavasti saatte jotain selvää. Kuitenkin olin käynyt monta kertaa, tosi monta kertaa katkolla, ja ikinä ei oikein ollut sitä niinku halua oikeesti lopettaa. Et oli halu vaan rauhoittua ja silleen. Aina meni just hakemaan ne lääkkeet sieltä ja tolleen. Kuitenkin sit, kun siinä oli tarpeeksi monta vuotta tullut sitä kovien käyttöä, niin ei ne oikein sitten. Kyllä ne aika monta vuotta mulla toimi silleen, että mä sain hyvin oloin niistä tosi kauan ja silleen, että se oli kivaa se elämä. Mut sit se rupes menee siihen, että niinku joutui vetämään ihan järjettömiä määriä jotain ainetta, että saa ne joku 10-15 minuutin nousut siitä ja sen jälkeen on koko loppupäivä ihan paskaa. Niin mä niinku kuitenkin rupesin pikkuhiljaa oikeesti kyllästyin siihen. Niin kuin ihan helvetisti kyllästyin siihen touhuun ja mä ajattelin, että kyllä mä haluan jotain elämältä enemmän. Mutta en mä silti niin kuin ikinä ollut valmis oikeasti lopettaa sitä vielä. Mutta mä keräsin siihen oikeasti aika monta vuotta niin kuin motivaatioon.
Kyllä mä, sit mä pystyin itselleni myöntääkin jossain kohtaa, että mä oon addikti. Mut sit mä vaan niinku oikeutin sen vetämisen itselleni silleen, että mä sanoin, että no, mä oon narkkari, mun tekee mieli huumeita, niin mä vedän huumeita. Ja se oli siinä. Niin, mut sit kyllä niinku, kun niitä niinku, rupesi olemaan niinku enemmän laskuja kuin hyviä oloja ja niinku ihan paskana koko ajan ja kaikki kaverit oli niinku silleen, ei pyörinyt munkaan, kun mä pyörin vaan niinku käyttävien kanssa ja niinku oli jotenkin tosi pahasti niinku saanut itsellensä huonon maineen ja kaikkea, niin kyllä siellä pohjalla on ihan perseistä olla, että niinku sanon koko ajan niinku tässä. Kuitenkin kyllä siellä pohjalla oli tosi perseistä olla ja ei nähnyt niinku että mitä se elämä voisi olla sitten, jos ei käyttäisi niitä huumeita. Se oli niin pakonomaista, että pystyi niinku viikonlopun jälkeen pystyi olemaan perjantaihin, torstaihin tai perjantaihin asti selvempään. Ja sitten sitä rupesi miettimään jo, että mistä saa lisää. Vaikka aina se oli sunnuntaina tai maanantaina, tai miten pitkällä se viikonloppu nyt venykään, niin kuin veny tosi monessa tapauksessa ihan niin kuin johonkin keskiviikkoon asti, niin aina kuitenkin, aina se sitten muutaman päivän päästä tuli takaisin se himo vetää ja oli unohtunut täysin se, että en enää ikinä vedäkään. Oli unohtunut jo siinä niin lyhyessä ajassa ne huonot puolet ja ne laskuita, että halusi vaan sitä hyvää aloa, mitä niissä huumeissa sai. No sitten joskus mä olin oikeesti niinku, sitä halua rupesi tulemaan pikkuhiljaa, että en mä halua tätä paskaa elämää enää. Mä tiesin, että musta on johonkin paljon isompaa kuin käyttää vaan huumeita ja mä tiesin, että mulla on älyä päässä ja kaikkea. Mä en vaan ollut ikinä käyttänyt niitä, tai mä en ollut ikinä hyödyntänyt sitä potentiaalia, mitä musta on niinku elämää. Sitten joskus mun niinku tuli semmonen, no mulla on ollut monta kertaa semmosia niinku pohjakosketuksia. Olen myös ollut putkassa tai sairaalassa tai missä vaan, niin mä oon aina päättynyt, että mä koitan lopettaa. Et nyt mä menen katkolle, sit mä oon mennyt katkolle, mut se ei oo riittänyt. Mä oon jatkanut tosi nopeasti sen jälkeen sitä käyttämistä. Mut sitten niinku tuli semmonen kohta, kun mä olin vetänyt jonkun kuukauden tai kaksi, olin yhden tyypin kanssa vetänyt supua ja piriä ja sitten mä en vaan, mulla niinku oikeesti yhtäkkiä mulle vaan riitti se. Se ei mä olin sen luona ja se ei olisi vissiin halunnut, että mä lähden sieltä, mut sit mä lähdin sieltä, se oli tosi rasittavaa niinku olla sen kanssa siellä ja mä en tiedä missä, mä en löytänyt noita vaatteita ja ulkovaatteita, siis kenkiä tai mitään. Ja mä lähdin kävelemään sukkasilteen 10 kilsaa, lähdin kävelemään himaa niinku syyskuussa kaatosateessa. Siinä kävelin 10 kilsaa himaa ja siinä matkalla oli vaan, että vittu mä en tätä halua, että mä en halua kuolla tähän. Nyt mä saatana lopetan tämän itsepäisenä yrittämiseen ja otan kaiken avun vastaan, mitä mä voin saada. Ja sitten mä pääsin himaan, mulla oli jalat ihan paskana ja sukat oli kulunut puhki. Ja mä pääsin himaan ja sitten mä niinku oikeasti sanoin itselleni just niin, että mä en kuole tähän. Että mä haluan nyt ottaa kaiken avun vastaan, mitä mä voin ikinä saada. Ja että mä haluan oikeesti elää tätä elämää, enkä kuolla nuorena huumeisiin. Sitten mä myös sanoin yhdelle mun tukihenkilölle tämän homman. Ja sitten siinä ruvettiin suunnittelemaan katkoa ja niin kuin kuntoutusta. Mä olin ekaa kertaa valmis lähteä niin kuin pidempään päihdekuntoutukseen. No sitten mä olin mun mielestä avokatkolla, mä olin mun vanhempien luona silloin avokatkolla, kun katkolle ei päässyt ja mä halusin oikeesti heti lähteä, niin mä olin avokatkolla. Sitten mulla oli ihan hirveät vierotusoireet subusta ja se oli ihan hirveät, siis subun vierotusoireet on semmoista, mitä ei halusi niinku pahemmalle pihamiehellekään, ne on ihan hirveät oikeesti. Mut siihenkin sai jotain lääkkeitä ja mä sain sieltä avokatkon lääkkeet, mitä vähän helpotti sitä oloa, mut en siitä siedettävää tee todellakaan. No, mä olin ollut 2 viikkoa sitten avokatkolla niin kuin mun porukoitten luona ja sitten mä olin kuntoutukseen. No sitten mulla oli niin hyvä motivaatio siinä kohtaa, että mä ajattelinkin, että nyt mä en kyllä lopeta tätä kesken, että mä olen kuntoutuksen loppuun asti. Ja sitten se oli semmonen Tampereella semmonen kuntoutuspaikka ja mä tykkäsin sitten tosi paljon. Se oli niinku, se ei ollut mikään semmoinen niinku Minnesota-tyyppinen tai semmoinen. Se oli semmoinen, että se oli ihan tuossa kaupungissa ja niinku aika lähellä keskustaa kanssa. Se on semmoinen paikka, että sieltä saa lähteä niinku iltapäivällä, saa lähteä omille asioille, kunhan tulee vain illalla takaisin. Ja mun mielestä päihdehoito toimikin näin, että siinä on jotain omaa vastuuta mukana.
Että ei niin kuin vaan olla jossain metän keskellä, mistä ei pääse mihinkään niin kuin aika monta kuukautta. Ja sitten kun sieltä pääsee pois, niin on tota... No niin, sitten on taas ihan tyhjän päällä. Tuo oli hyvä paikka, siellä niin kuin harjoiteltiin sitä elämistä. Sitten siellä niin kuin puhuttiin ryhmissä, puhuttiin kaikkia tehtäviä, tehtiin addiktio ja päihdehuumeripuute liittyen ja kaikkea tollaista. Siellä annettiin tosi paljon työkaluja, että miten sitten pärjää elämässä sen jälkeen, kun on lopettanut se huumeiden käytön. Niin, mä olin sen kuukauden siellä ja sitten mä lähdin takaisin kotikaupunkiin ja kyllä mä olin siinä kohtaa oli monta kuukautta ollut selvinpäin, mutta niin sit mulla kuitenkin retkahdin vielä ja se oli tosi kova paikka mulle, että mä niin olin niin hienosti suorittanut kaikki ajokorttiseurannut sun muut ja sit siinä tuli rattijoopumus ja sit mulla rupesi menee vähän huumeitakin siinä jonkun aikaa. Mut mä olin niin hyvän jotenkin pohjan saanut sieltä päihdekuntoutuksesta, että sitten mä kuitenkin halusin, siinä ei mennyt kauan kun mä käytin, että mä niinku oikeesti halusin, sitten mä lähdin uudestaan nyt sille kahden viikon kriisijaksolle sinne kuntoutuspaikkaan ja niin. Sitten sen jälkeen mä en ole niinku oikeastaan huumeisiin koskenut, tai en ole koskenut huumeisiin sen jälkeen. Ja se on, mut se on niinku vaikea toi lopettaminen, että siihen pitää olla se oma halu oikeesti, se on tosi tärkeä se oma halu, sä et voi kenenkään muun puolesta lopettaa. Se oma halu on se, siis pitää itsensä takia lopettaa, ei kenenkään muun takia. Mut sit multa on kanssa tultu paljon kyselejä just, että miten mä pääsen eroa aineesta ja tolleen, niin ei siihen ole mitään helppoa taikakeinoa, että se on katkolle ja kuntoutukseen. Ja sit on erilaisia niinku, vertaistukiryhmiä kanssa, mitä kannattaa hyödyntää. Mut siis katko ja kuntoutus, ne on niinku kaikista toimivimmat keinot, jos ei se oma jos se itse siihen pystyi, ja se kannattaa oikeasti niinku miettiä, että pystyykö se siihen itse, koska en mä pystynyt siihen itse. Mutta mä oon tosi onnellinen siitä, että mulla on ollut niin hyvät mahdollisuudet täällä Suomessa, niin hyvät hoitomahdollisuudet, että mä oon sitten päässyt niistä huumeista eroon kuitenkin. Se on tosi vaikeeta yksi. Jos mä asuisin jossain muussa maassa, missä ei ole niin hyvin mahiksia, niin mä olisin varmaan jo kuollut huumeisiin. Että pitää arvostaa sitä oikeasti, mitä meillä täällä on. Koska täällä on tosi hyvät mahikset ja niinku maksuttomaan hoitoon pääsee. Se on tosi siistiä, että on tämmösiä mahiksia. Ja mä oon oppinut arvostaa tätä Suomea niinku ihan eri lailla sen kaiken paskan jälkeen, mitä mä oon kokenut. Ja maailmaakin kuitenkin nähnyt jonkun verran, mut kuitenkin tää on tosi hyvä paikka olla ja täällä on tosi hyvät mahikset kaikkeen. Mut siis jos sä haluat päästä huumeista eroon, niin sun pitää eka saada se oma halu, sit lähteä katkolle ja kuntoutukseen. Ei siinä mitään yksinkertaista niinku ratkaisua oikeesti oo. Mut siis kaikki on mahdollista, vaikka sä olisit kuinka pohjalla, tai se olisi kuinka kauan olisit käyttänyt huumeita, niin kyllä sä niistä voit päästä irti, jos sä oikeesti haluut vaan. Se on sitten eri asia, jotkut ei halua ollenkaan, jotkut haluu. Mut jos sä oikeesti haluut, niin kannattaa hyödyntää se mahdollisuus, koska on tässä elämässä niin paljon muutakin kuin pelkät huumeet. Nyt kun ajattelee niin kun taaksepäin sitä mun elämää huumeiden kanssa, niin en mä silloin nähnyt, että olisi mitään hienompaa kuin huumeiden käyttö. En mä ajatellut paljon, että olisi muuta elämääkään, mutta sitten kun on päässyt niistä eroon, niin oikeasti tullut tosi paljon kaikkea siistiä niin kun tähän elämään. Ja en mä tiedä, kyllä mä vaan tykkään elämästä ilman huumeita nykyään. Toki kyllä mulla välillä tekee mieli niin kun kamaa nykyäänkin, mutta se ei vaan, niin kun, mä osaan aika nopeasti sitten miettiä, että mihin se johtaa se kaman käyttö. Mä oon saanut aika nopeasti sen niin kuin miettiä mielessäni ja sitten sit kun odottaa, niin kuin vaikka, niin kuin sen päivän loppuun, niin sitten odottaa, seuraavan päivän ei tarvikaan kärsiä niin kuin himojen kanssa, huumeiden himon kanssa. Eikä kannata miettiä sitä sillä lailla just, että mä oon olla koko loppuun elämän käyttämättä. Kannattaa miettiä se päivä kerrallaan, että oot tämän päivän selvinpäin ja sitten huomenna mietit sen uudestaan, että oot sen päivän loppuun selvinpäin. Se on tosi raskasta miettiä silleen, että nyt kun mun pitäisi olla sitten selvinpäin niin kuin tosi pitkään tai niin kuin loppuelämä. Se voi olla tosi niin kuin raskasta miettiä, jos on käyttänyt tosi kauan huumeita. Mut joo, tässä oli niin kuin miten mä oon päässyt huumeista eroon. Se on kaikilla totta kai eri keinot siihen, mutta nämä on niitä asioita, mitä mä suosittelen ja miten mä oon päässyt ja mitkä mulla on toiminut. Niin. Ja kyllä mä tykkään nykyään tehdä teille näitä videoita, missä mä kerron kaikkea, koska nää on oikeesti auttanut ihmisiä, ainakin mitä mulla on sanottu, niin nää on auttanut ihmisiä. Ja en mä tiedä, tää on vaan tosi kivaa, niin kun, että on joku niin kun paikka tässä yhteiskunnassa ja mä pystyn niin kun omalla kokemuksella auttamaan muita.
muita niin kuin eroa huumeista ja eroa vaikeuksista. Ei se helppoa ole, mutta se on sen arvosta todellakin, että kannattaa lopettaa se käyttäminen. Joo, ei mulla ei tämmöisiä ajatuksia tänään ja toivottavasti jotain saatte kiinni tästä videosta, että kiva kun olette kattonut mun videoita ja käykää seuraa mua tuolla IG:ssä ja lisäkää mut Snapissa ja tilatkaa kanava tosta, jos ette ole vielä tilannut. Painakaa sitä kelloakin siinä, niin saatte ilmoitukset, kun mulla tulee uutta videoa. Niin, jatketaan taas seuraavalla videolla, että... Niin, se on morjesta.